sen susta valituksen. Se oot sinä, joka saatana lähtee tuosta. Katsotko, niin kauan kunnes sä luulet olevasi siellä ylimmässä korkeassa, niin aina on korkeampi herra. Jos et sinä osaa käyttäytyä pihalla, niin siinä vaiheessa kiinteistöyhtiö... Niin. Mitä tekee? Minä katsot vittuun niinku oikeesti. Sinulta ne, sä haiset ihan viinalle ja tuut viinapeessä huutaa mun pihalle vittu. Mitä vittua? Millä sä haiset sä? Minä? Minä haisen kuule mentolille. Haisee. Tänä kysyt sitten. Hei, nyt te ihan oikeesti. Ei! Lopeta! Vittu nyt! Nyt loppu! Hei! Älä soita! Soita! Soita!